mutta mä en ihan oikein ymmärtänyt kyllä sitä pointtia, että esitit, että jos ihmisille annetaan vapaus päättää itse, että minkä palvelutuottajan palveluita ne ottaa, niin että me sillä laitetaan ihmiset epätasa-arvoisen asemaan. Että onko ihmiset niin yksinkertaisia, että ne ei osaa päättää, ellei valtio niiden puolesta päättää? Varmaan siis filosofisella ja niin paperin tasolla ne on hyvinkin tasa-arvoisessa asemassa, koska silloin jokainen saa päättää itse. Mutta että ihmisillä on ihan toisistaan täysin erilaiset mahdollisuudet arvioida sitä, että mitkä palvelut on hyviä ja mitkä on huonoja. Palvelusetelijärjestelmä ottaa myös siihen, että se on parempia palveluita. Poliitikot sitten omissa... Eikö kokoomus ollut lähtenyt tähän, että poliitikot ja ihmiset on niinku eri? No kyllä ne aika eri kategorioita ainakin mun mielestä on, mutta siis oletko oikeasti sitä mieltä, että on parempi se, että erilaisissa poliittisesti nimetyissä komiteoissa ja valtuustoissa päätetään se, että mikä on hyvää hoitoa, eikä anneta ihmisten itse päättää sitä. Poliittisesti nimettyhän on vain kiertoilmaisu demokratialle, ja kyllä kai sinäkin nyt olet demokratian kannattaja. Olen demokratia, mutta minä olen sitä mieltä, että demokratia tarkoittaa sitä, että me yhteisesti sovitaan demokraattisesti pelisäännöistä, mutta demokratia ei tarkoita minun mielestäni sitä, että me valitaan jonkinlainen ylinpäättävä toimielin, joka sen jälkeen alkaa päättää ikään kuin demokraattisella mandaatilla ihmisten yksilöllisistä henkilökohtaisista valinnoista. Kyllä mä haluan jättää missä he katsovat saavansa parasta palvelua tai hoitoa.